What's good fam? Se on taas hyppiskeinen aika ja tänään käsitellään accessorizeja, puhutaan päähineistä, repuista, koruista ja startataan ihan alkuun päähineistä. Manu, sä oot kovempi ja käyttää päähineet. Kerro meille, mikä on tämän hetken ajankohtainen juttu? Wow, kovempi käyttää päähineet. Ja mikä on ajankohtaisin juttu? Mä kyllä sanoisin, että 2016 pyörii daddy cappia ympärille, eli se on se the main juttu päähineissä. Mä sanoisin näin. Mutta onko se 2017 juttu? Saa nähdä. Ehkä jengi ottaa one size lippiksi backi. Se on aika huono juttu mulle. Mulla on 6-7-8 kokoinen pää, eli ei ole kauhean siisti juttu. Ei, mutta päähineistä. Se on mun mielestä semmonen, tiedätkö, niinku kirsikka jäätelön päälle. Et se on niinku täydellinen semmonen loppusilaus siihen. Et se tuo oman lookin ja oman semmosen, niinku, tai itse se voi olla game changer. Se voi niinku muuttaa täysin jopa sitä outfittiä. Mut hei Manu, kerro mulle, mikä on tän hetkellä all time favorite? All time favorite. Norse Projectsin semmonen musta nahkalippis. Ja miksi mä fiilan sit niin paljon, koska se on muokautunut täydellisesti mun oman pään muotoon. Mä en omista Drakein päätä, mikä on aika paha asia, koska mä unelmoin sit joka ikinen päivä, melkein joka ikinen päivä. Mut en mä tiedä, se jotenkin fittaa ja se sopii mun mielestä hyvin. Se on semmonen, se tuo hyvän semmosen smart casual lookin ja se hajottaa myös pakkaa aika paljon. Et jos mulla on vaikka joku puffitakki päällä, mä näytän joltain roadman, niin sit mä pistän sen sitten vaan sen, että okei, toi natsaa hyvin ja niin poispäin. Mites sit pipopuoli? No, kato mun pipoa, äijä. Tää on saman lafkan pipo ja tää on ollut mulla jo niinku tokaa kautta ja tää on ehkä silleen täydellisen löytö ikinä. Noniin. No mut hei, mennään siitä suoraan backpackeihin ja meillä on vähän eri maku niissä. Sä tykkäät enemmän teknisestä, mä tykkään enemmän cleanimmästä, niin kerro vähän mikä on sun linjaus. No mun linjaus on, no mä itseasiassa voisin näyttää sulle. Ait. Pam! Tällaisesta, tai siis ite käytän just nimenomaan tätä, North Facein Technic Bag ja miksi mä tykkään tästä niin paljon? No, laatu ja just se, että se on tekninen. Ja siitä, että on pakan hajottaja niin sanotusti. Et jos mä itse käytän vaikka pitkää villakangastakkiä ja mulla on tää selässä, niin se ei ole liian semmonen, tiedätkö, niinku ns. Business look. Ja siis tää lafka ja tää bagi on niinku, mitä mä voin sanoa, että mä oon ollut ihan älyttömän tyytyväinen. Mut mikäs olisi sun sit maku noissa bagissa? Mä menen kyllä vähän ehkä cleanimmän linjaukselle, mun bagi, mitä mä käytän täällä tosi paljon, on Sunquistin semmonen all black, kokonaan tekstiili ja sit siinä on se päällinen niin kuin läppänahkainen. Mä oon tykännyt sit ihan hemmetin paljon. Se on toimiva, se on yksinkertainen, sen pystyy yhdistämään ihan mihin vaan. Ja shit, se voi yhdistää ihan mihin vaan. Ei, ihan mihin vaan. Sulla on ollut se kyllä ihan älyttömän kovas käytös, pakko sanoa. Se on kyllä ollut ihan niin kuin, tosi hyödyllinen muutenkin. Niin kuin muutenkin, sanotaan, että pari vuotta sit mä vihasin reppuja, mä en niin kuin, ei mitään. Mä niin kangaskassi oli yksi, mutta sit jossain vaiheessa oli silleen, ei pakko saada. Muistan niitä aikoja, kun sä tuomitsit mua siitä, että mä käytän tätä bagia, nyt kato itses, bro. Mut hei, mennään viimeisimpään aihealueeseen, eli korut ja kellot. Ja hei, meillä on molemmilla hopeasormukset sormessa, ja se on semmonen, mun mielestä täydellinen lisä outfittiin. Se ei ota paljon huomioon, mutta se antaa semmonen mini-viban siihen meininkiin. Ja se on simppeli, toimii aina. Lähiaikoina on nähnyt, että kunditkin on alkanut rokkaa paljon enemmän sormuksia, että mennään 2 vuotta taaksepäin, niin tuskin kellään oli niinku sormuksia kädessä, ja ei siinä. Mun mielestä se on hyvä lisä niinku jokaiselle tyypillä. Se on ominaisuus. Ominaisuus. Se on osa minua niin sanotusti. Kyllä. Mut hei, mennään sit sun kaulakoru. Kerro meille vähän lisää siitä. Okei. Tää on semmonen kuin El Señor-niminen lafka, jota on lähtöisin Nykistä. Ja niitä omien sanojen mukaisesti tää on ensimmäinen ja ainut lafka, joka on omistautunut täysin skedemaailmalle niin sanotusti. Ja tää on ollut mulla joka päivä käytös. Eli mitä sit voi sanoa? Ominaisuus jälleen kerran. Nimenomaan ominaisuus. Mut joo, tuo on ihan sairaan hyvä viba ja toimii tuon hopeisen sormuksen kaakin ihan sika hyvin. Ja jotenkin mä fiilaan tosi paljon siitä, että jos on vaikka joku valkoinen paita ja sit tää näkyvillä, niin se on heti semmonen ihan eri luukki silleen, että kun et ois pelkästään se valkoinen paita päällä. Sitten ois kellojen aika. Watches! Jee, mä haluun tietää, mitä sulla on kädessä. No, tällä hetkellä mä oon ihan perus kantin kello, mutta Ja basic. Wow. Siis kellot on mulle iso juttu. Mä tykkään käyttää. Jos mä lähden himasta ilman kelloa, niin mulla tulee semmonen orpo-olo, että jotain mulla puuttuu. Ja mua häiritsee se koko päivä, että mulla ei ole jotain kädessä. Et se on semmonen, että jätkö, jos et sä katso sitä, niin sulla pitää olla se kädessä kuitenkin. Okei, oot sä ikin lähtenyt duunista kesken päivän hakee kelloa? No sitä ei ole vielä tapahtunut. Mä venaan sitä päivää. Sitä venatessa, ei. Mut kelloista on pakko sanoa, että mun mielestä niinku yksi
tämän hetken parhaimpia niin kuin vaihtoehtoja kelloissa olisi nimenomaan Nixonin Time Teller. Se on semmoinen tosi simppeli, puhutaan semmoisesta niin kuin satasen luokkaa. Siitä on varmaan ties kuin monta kymmentä eri värimaailmaa tehty. Ja siis semmoinen niin kuin helppo varma valinta. Tyylikäs. Se toimii niin kuin ihan sika hyvin jossain niin kuin smart casual lookissa, business lookissa ylipäätänsä. Ja se on myös semmoinen, jos haluaa ihan rennon outfit ja laittaa sen, niin on point. Toimii hyvin. Kyllä. Mut hei, mitkä on semmoset kellot, jotka on niin turn off? Turn off kellot. En miten turn off kellot, mutta ainakin sanotaan näin, että jos mennään nostalgiseen aikaan, niin mä sanoisin kyllä, että Cassion G-Shockit. Sheet. Ei, mut siis... Joillekin toimii, joillekin ei. Mulle ei ainakaan henkilökohtaisesti enää. Ei enää. Joskus on ollut. Kyllä. Mut hei, sellainen oli tämänkertainen Hypebeast-skene jakso. Ja katsotaan, mitä ensi kerralla keksitään taas aiheeksi. Ja siihen mennessä, niin...